ei vielä sitä jackpottia tullut nyt tuota 600-selle. Ensimmäiseen lähtöön olin menossa, niin siinä tuota hammastanko toinen kannake repeytyi irti tuolta etupalkista ja mentiin siitä sitten hitsauspaikalle parsimaan se kasaan ja tuota, keräilyssä tietenkin niin meni hienosti. Sitten välierää ja tuota, neljähän siitä olisi jatkanut ja omien laskelmien mukaan se tosi hienolta näytti, mutta vetoakseli poikki jo siinä lähtösuoralla ja ei sitten yksivetoisella autolla enää jatkoa ja se vielä olisi, mitä siinä kerkesi ruutupaperille laskeskella, niin hyvältä näytti, että siellä olisi semeistä aina kaksi per lähtö mennyt, eli kaksi A-ha ja kaksi sijoitus kakkoseen ja kaksi sijoitus ykköseen, että sieltäkin olisi kyllä vielä pitänyt rimpuilla alustavien laskutoimitusten mukaan jatkoa, mutta tämä on tämä jokkis tämmöinen, että 50% on tuuria suorituksesta ja 10% taitoa ja 40% sitten tämä auto, että se nyt ei onneta suosinut tällä kertaa, mutta ei muuta kuin ehtimään pienempiä kilpailuja taas ja osallistumaan tällä.